No niin, ja oikein hyvää iltaa tänne hyiseen iltaan täällä mun ainakin asunnossa on ihan tajuttoman kylmä ja mä oon tullut suojaan tähän kamerkan eteen tuolta peiton alta hytisemästä. Elikkä toivottavasti tulisi jotain kuumaa, huikeaa kontenttia, mikä saisi mut vähän lämpeämään. Mutta tosiaan, täällä ei näytä olevan mitään uutta ainakaan objektiveissa. Mä uskoisin, että tänään ainakin viimeistään tulisi joku uusi niin kuin SPC-pelaaja, koska ei ole muutaman päivään tullut. Ja kyllähän täällä on Antoine Griezmann, Atletico-pelaaja nykyään. Viime kaudella oli vielä Barcan miehiä, mutta nykyään Atleticossa on takaisin sieltä, mistä oikeastaan tunnetuksi tulikin. Eli 5.9 pitkä high medium, tuplan 4 tähden, vasen jalkainen, 89 pace, 92 dribbling, 91 shooting, 27 passing, 67 physical ja 57 defending vielä päälle tuohon. Eli vähän isompi kuin ehkä tavallisesti strikereilla, mutta pace jakauma oikein mukava shootingissa, attacking position itse asiassa 95, mikä on oikeastaan aika nice oikeasti. Finishing, siis oikeastaan tosi tasainen shooting statsi, ettei niinku oikeastaan mitään huonoa tuossa ole. Sama passingissa, että todella hyvä passing, ei niinku mitään huonoa sanottavaa. Ja sama dribbling, tää on todella tasainen lappu muuten. Ja jumping ja heidän kokoisiakin staminaa löytyy, siis tää on niinku niin tasainen hyökkäjälappu kolleen voi. Tää ei oo niinku spesialisti missään yhdessä alueessa, vaan ihan vaan niinku kaikki statsit on todella tasaisia. Siihen paljon vielä finish shot, flare, outside foot shot. Ja ai että. Täällä on kyllä, tää näyttää kyllä oikeesti aika maukkaalta, noi treitit oikeastaan kaikki pökät mitä on, ja sitten näin hyvät statsit vielä tähän päälle. Mä niinku voisin väittää, että tää jollain hunterilla voisi olla ihan tajuttoman kova kone tuossa niinku strikerin paikallaan. Ja muutenkin kyllä näyttää siis oikeesti todella laadukkaalta lapulta, high medium on vielä lisäksi. Veikkaisin kyllä, että tällä voisi olla hintaakin vähän näin, koska tää näyttää kyllä oikeesti siltä, että tää on ihan älyttömän kova in-gameissa, ja 5 kodekin vaatii, joten veikkaisin, että mitähän mä nyt sanoisin, 82, 83, 84, 85, 86, 82, 84, 84, 85, 86, elikkä en nyt kovin kaukana ollut, mutta kuitenkin. Yksi totvi, 82 koodi, mitähän tää olisi jotain 20 tonnia tuolla totvilla, jos se omasta klubista löydy, 84 on jotain 30-40k, 84 totvilla on joku 40-50k, 85 totvilla, mitähän se olisi jotain 80k ja 86 siihen vielä sitten jotain 100k luokkaa. Eli kyllä tämä vähän hintaahan tälle tulee olemaan, mutta kyllä mä sanoisin, että ihan ok hinta tästä lapusta, koska kyllähän tämä nyt näyttää huikealta. Ja tietenkin siihen päälle, että ranskalainen vielä on, eli linkkimahdollisuudet on oikein 5/5, mutta voisi vielä käydä sitten tuossa Footbinin puolella chiigaamasta nopeasti vielä. Mutta täällä on näköjään tullut German Power SPC, mistä saa Gold Players paketin, eli ei kovin German Power, ja kyllä tossa paketissa ole. Ja muuten sitten UEFA-markki ja matchups näköjään on tullut. Ja täällä on kaksi peliä, eli täällä on Villa vastaan Juventus, tai siis Villarreal Juventus, ei saa sekoittaa Aston Villaan, ja sitten Atletico vastaan Manu. Ja näitä kyllä ajattelin, että tänä iltana voisi jompaa kumpaa peliä chiigailla. Todennäköisesti tuota Atletico vs Manu. Muistelisin, että ne tässä pikkuhiljaa alkailee. Mutta niin siinä Footbiniin tosiaan. Elikkäs täältä nopeasti mennään. Tässä ainakin kestää pieni hetki, kun mä pyörittelen näitä täällä mulla. Elikkäs näin, nyt me ollaan täällä. Ja tosiaan Antoine Griezmann siinä. Ja siis tosiaan tälläkin on OTV. Ja siis mun mielestä tää on vähän niinku OTV:n ongelma. Et kun yleensä näistä niinku loppujen lopuksi jostain niinku OTV-lopuista tulee kuitenkin jossain kohtaa niinku pelissä se joku SPC. Ja sit tällä ei oo nyt tänään oikeastaan niinku mitään käyttöä tällä OTV Griezmannilla, koska tää ei tuu nousemaan ton yli, ton 90. Tai jos tulee, niin siinä kyllä kestää hyvin kauan ja se on hyvin epätodennäköistä, että niin tulee koskaan kuitenkaan käymään, joten joo. Basically voi sanoa, että ei tule menemään yli. Mutta Antoine Griezmann. Laitetaan toi jotain sivuja, koska haluaa mennä sille sopivasti. Näin, nyt se on oikein hyvin siinä. Elikkä kuten käytiin läpi, hyvin tasaiset statsit. Ja mulle osui ainakin heti ekana silmä, että hunterilla voisi olla tosi kova, koska just tää tasaisuus spaceissa, niin se nostaa tän hyvin, ja sitä shootingin luulisi nostavan hyvin. Ja hunterilla kyllä, 99 acceleration, 98 sprint speed, positioning 99, finishing 99, shot power 95, volley 99 vielä siihen. Mutta
Ehkä tällä voisi olla myöskin jollekin muullekin ihan ok. Dead Eye voisi olla ihan tajuttoman kova, jos täällä pelottaa näin käminä. Siis käminä, siis Short Passing 99, Curve 94, sitten kaikki nämä Positioning, Finishing, Shot Power, Long Shots, niin kun saa hullut boostit, niin kämin paikalla ihan tajuton. Mites joku Marksman? Nää, kyllä menisi mieluummin tuolla Dead Eyella tässä kohtaa. Finisheri. Tämäkin voisi olla kyllä ihan kova, mutta kyllä mä vieläkin menisin mieluummin tuolla Dead Eyella. Mutta mikäs täällä oli se maestro? Tässäkin voisi olla kyllä yksi ihan ok valinta, mutta ei kyllä se Dead Eye. Kyllä mä sanoisin, että Dead Eye on kyllä tällä hetkellä se selvä voittaja. Ainakin siinä mitä itse laittaisin. Katsotaan mitä Footbin on äänestänyt. Kyllä äänestänyt Hunteria, Engine ja Havkia. Tosiaan Havkikin voisi olla kyllä. Mä noin kyllä Havkin ihan kokonaan. Elikkä nostaa peissiä vähän sen, nostaa noita shooting. Itse asiassa tämä Havkki voisi olla kyllä oikeastaan tosi hyvä. Nostaa jumping usia, nostaa strength ja nostaa aggressionia. Havkki voisi olla, jos sitä kaikkina pelotat Griezmannia, niin siinä kohtaa mä väittäisin kyllä, että Havkki voisi olla kaikista paras, mutta jos käminä pelotat, niin sit mä voisin kyllä väittää, että Dead Eye olisi se valinta. Mutta joo, siis tää on kyllä just semmonen täydellinen siis pelaaja oikeastaan, että tää niinku pystyy pelata sitä kämin paikkaa ihan täydellisesti. Pystyy pelaamaan sitä kaikkea ihan täydellisesti. Ja joissain tilanteissa pystyy pelaamaan tuota CM:ää, koska toi 57 defending, niin no okei, täällä ei ole kovin hyvä. Täällä on toi standing tackle 59, mutta niin kun, jos pelaa kolmella CM:llä, niin tämmönen yksi CM voi olla hyvä, millä on tää niin kun huonompi defending. Ja täällä on niin kun sinänsä ihan silleen ok defending tähän näin. Mutta esim. Mä oon käyttänyt Coatin honosta lappua, niin sitä mä oon käyttänyt CM:nä. He toimii hälyttömän hyvin, kunhan vaan sillä on ne tuet siinä keskikentällä sen kanssa. Joten Griezmann voisi ihan hyvin siihenkin mennä. Mutta en kyllä lähtisi mitään niin kuin Shadowia suosittaa tai mitään tämmöistä. Mutta siis kuitenkin, siis ylipäätänsä ihan tajuttoman kuvan näköinen lappu. Ja veikkaan, että tää tulee olemaan kyllä aika monella. Ja siis tulee olemaan semmonen, millä mä tuun suuttumaan myöskin VLAN aikana. Tai no, suuttumaan mennyt useammin niin pahemmin suutun, mutta siis kuitenkin aina silleen. Vähän alkaa turhauttaa, jos joku yksi pelaaja tuhoaa niin kuin joka pelissä ja tälleen näin, mutta joo, pitkästä aikaa tuli jotain pelaaja-SPC:tä ja ihan kiva, että flashbackeja tullaan. Mä tykkään itse näistä flashbackeista kyllä ehdottomasti eniten, koska niissä on aina se joku juttu, mutta joo, ei kai siinä muuta kuin vaan, että kiitos katsomisesta ja laitakaa kommentteihin alas, että katsotteko, kun siis, että teettekö te Griezmannin. Ja hei, tosiaan, mun pitää näyttää teille yksi juttu. Ne, jotka ei kato TikTokissa mun videoita, niin kattokaa, mitä mä sain. Mä en saanut hopea squadia, vaan mä sain tämmöisen pelaajan player pickistä, eli se ainoa, siis kanavan katsojat tietää, että Bale on ainoa, mitä mä oon halunnut. Ja siis mä tein muutaman player pickin, ja sieltä se Bale tuli. Siis just se ihan ainoa, minkä mä halusin. Ja siis mä, niin kuin TikTokissa näkee, jotka on se video nähnyt, niin näkee kyllä, että reaktio oli hyvin iloinen tähän näin. Ja siis mä oon pitänyt tuossa strikerin paikalla, ja 16 peliin 22 maalia ja 5 syöttöä, niin on kyllä ollut ihan nice. Mutta tosiaan, kiitos katsomisesta, ja näkylään sitä taas kun uutta kontenttia, ja tosiaan, mulle tuli joku YouTube, joku ilmoitus myöskin, että mulla olisi niin kuin, nykyään pystyisi liittyä jotenkin niin kuin, tukemaan tätä kanavaa, niin kuin se membership tai vähän niin kuin sellainen Twitch-tilaus, mikä sielläkin on. Ja mä en tiedä, onko se käytössä vielä, mutta jos mä sain jonkun sähköpostin, että tulisi käyttöön, niin jos mun kanavaa haluaa tukea, niin se on täysin vapaaehtoista ja niin saa tehdä. Ja mä oon miettinyt, että mä voisin tehdä jotain spesiaali juttua siihen, mutta se on mulle vielä niin uusi juttu, että mä en ole tutkinut sitä. Mutta ihan vaan niinku tälleen, jos te näette sen napin siinä, niin te saatte kyllä tukea mun kanavaa, mutta ei ole siis todellakaan mikään pakko ja en odota sitä ollenkaan, mutta niinku se on siellä, jos kiinnostaa. Mutta kuitenkin, nyt kiitän katsomisesta ja me näkyillään sitä taas kun uutta kontenttia ja toivottavasti teillä on ollut mukava päivä ja jne. Kiitos katsomisesta ja hei hei.